Mulle tapahtui äsken tuossa semmoinen, että täytyy niin kuin todella olla kiitollinen, että se ei ollut totta. Mä avasin tämän ja siellä luki paperi, jonka mä luulin, että mä olin ottanut mukaan. Siellä luki, että miten tehdään pesuaine. Ja se ei tietysti varmaan uuden vuoden tehtäväkään ole huono juttu, että paras pysyä puhtaana. Mutta niin kuin tässä uudessa vuodessa mä puhunkin juutalaisesta uudesta vuodesta, joka oli silloin syksyllä, josta mä silloin jo vähän puhuin. Se alkaa aina sillä pasuunansoiton juhlalla. Ja pasuunansoiton juhlassa on tietysti merkityksellistä pasuunansoitto. Ja sitten siellä on semmoinen erilaisia niin kuin näitä ääniä, joita siellä tulee. Ja sitten se viimeinen on semmoinen pitkä, jossa tulee nopea semmoinen, miksiköhän tätä sanoisi, semmoinen nopeasti nousee ylös, semmoinen korkea ääni. Ja tämä on semmoinen pasuunan soitto, josta Raamatussa sanotaan, että Jeesus tulee takaisin viimeisen pasuunan soiton aikana. Sen tähden niin kuin tiedetään ainakin, että viime vuonna hän ei tullut. Ja sitten nyt voidaan, kun olemme siirtyneet myöskin juutalaisen ajanlaskun mukaan viimeiselle vuosiviikolle, eli viimeiset 7 vuotta, niin tiedetään myöskin, että jonakin näinä pasuunansoiton juhlan vuosina hän sitten tulee Öljymäelle siihen paikkaan, mistä hän lähtikin. Rabbi Mikael Roth, joka puhui näistä tuossa yhdessä televisio-ohjelmassa tai kuuntelin sen YouTuben kautta kylläkin, etten tiedä missä ohjelmassa hän mahdollisesti oli ollut. Mutta hän kertoo, että kaikki juutalaiset juhlat ovat harjoituksia siihen, mitä Jumala tekee ihmisten keskuudessa. Sitten hän sanoi, että kaikki kevään juhlat ovat jo toteutuneet. Ja ajattelin, että kevään juhlat alkavat tietenkin minulle aina pääsiäisestä tai oikeastaan palmusunnuntaista pääsiäistä. Sitten on se happamattoman leivän juhla. Ja sitten kristityille on tietenkin tämä Jeesuksen taivaaseen astuminen, mutta sitten on helluntai. Ja nämä kevään juhlat on niitä, joissa niin kuin Jeesus tekee meille valmiiksi kaiken pelastusta varten. Ja sitten siellä on se happamattoman leivänjuhla, jossa korjataan kaikki hapan pois ja semmoinenkin, mikä mahdollisesti happanee. Ja mä mietin sitä, että me ei oikeastaan paljon siitä koskaan olla puhuttu, enkä tiedä mitä se meille yleensä merkitsee. Mutta hapan juutalaiset ajattelevat, että se on se, mikä hapattaa koko taikinan. Pieni määrä hapanta hapattaa koko taikinan. Ja siitä pidetään synnin vertauskuvana. Sitten kun päästään tänne pasuunansoiton juhlaan, niin se tulee taas kerran esille. Mutta tässä sitten vielä, kun ensin helluntai oli niin kuin tämä viikkojuhla, jolloin juhlittiin lain antamista, niin sitten nyt juhlitaan sekä lain antamista että sitä, että Jumala on antanut voiman, Pyhän Hengen voiman toimia sen lain mukaan, ja mehän tiedetään, kuinka hyvin se meiltä onnistuu, eikö niin? Ja sitten jää niin kuin kysymään sitä, että onko voima käytössä vai eikö se ole. No joka tapauksessa sitten kun alkaa tämä uusi vuosi, pasuunansoiton juhla, tänä vuonna siellä oli siis merkityksellisen paljon ihmisiä tullut joka puolelta Israelia ja varmaan muualtakin. Ja pasuunansoiton juhlassa ylimmäinen pappi tai päärabbi kysyy 2 kysymystä.
ensimmäinen kysymys on se, että miten olet palvellut kuluneena vuonna kuningasta. Ja toinen kysymys on se, että miten se on näkynyt sun elämässä. Ja sen jälkeen siirrytään 10 pyhän pelon päivään, jolloin tutkitaan sydäntä, että miten mä olen palvellut, olenko palvellut yleensäkään ja miten se on näkynyt. Ja sitten tulee tämä Jom Kippur, jossa sitten niin kuin paastotaan ja pyydetään anteeksi. Silloin kun temppeli oli vielä olemassa, niin silloin myöskin uhrattiin. Ja oli sitten tämä kuuluisa syntipukki, joka syntiuhri ensin ja sitten syntipukki lähetettiin matkaan. Mutta kun se onkin pääsiäisen, anteeksi mä sotken nyt. Mutta ei se mitään, me sotken ihan vapaasti. Mutta sitten niin kuin tähän juutalaisille tämä on myöskin, he odottavat siis Messiasta tulevaksi. Me odotetaan myöskin Messiasta tulevaksi, mutta me odotetaan, että hän tulee toisen kerran. Mutta silloin näissä syksyn juhlissa niin he koko ajan odottavat, että on mahdollista, että Messias tulee. On mahdollista, että Messias tulee ja oletko valmis? Ja tämä on mun mielestäni sellainen kysymys, että meidän kannattaa myöskin kysyä aina uuden edessä. Nyt me ollaan vasta vietetty uutta vuotta ja ollaan niin kuin aloittamassa, monet ovat tehneet uuden vuoden lupauksia ja kaiken näköistä. Ja jotkut ovat jo lopettaneetkin niiden lupausten noudattamisen. Ne yleensä kestää aika vähän aikaa. Mutta juutalainen uusi vuosi alku oli hienoa, siellä oli niin kuin koko ennen joulua oli sitten vielä Hanukka-juhla ja sitten nyt on lähdetty 3, mä en oikein tiedä pitäisikö sanoa, että 3 vaikean kuukauden läpikäymiseen. Silloin ei näytä tapahtuvan mitään. Ja en tiedä, onko meilläkin semmoisia oireita, että Raamatun sana ei oikein kiinnosta tai rukous tuntuu, että se ei niinku oikeastaan mene kattoa pidemmälle tai tämmöisiä epätoivoisia ajatuksia siitä, että niin kuin, mahdankohan mä edes olla uskossa. Tätä on joku multa tässä tänäkin uuden vuoden jälkeen jossakin jo pohtinut, että olenkohan mä uskossakaan, kun tämä on nyt niin vaikeaa. Se on ollut vaikeaa myöskin juutalaisille ja näitä kuukausia kutsutaan siellä valitsemisen kuukausiksi. Meidän pitää valita se, että kehen me luotetaan. Vähän niin kuin Miksu tuossa sanoi, että näki sen Jeesus ja kysymysmerkki, että luotanko mä Jeesukseen. Ja tässä on vähän samasta asiasta kysymys, tosin juutalainen tuskin Jeesukseen sitä liittää. Mutta kuitenkin se kysymys siitä, että vaikka ei näkisi mitään tapahtuvan, vaikka ei niin kuin tulisi yhtään mitään semmoista, jossa näkyy, että nyt Jumala on puuttunut tähän asiaan ja nyt hän vastaa, niin luotanko silti? Ja tälle vuodelle nämä juutalaiset opettajat, joita on kuunnellut, niin he sanovat, että tälle vuodelle on ominaista, että Jumala puhuttelee ihmisiä uudella tavalla. Ja että niin kuin varsinkin tämä tammikuu, ja jos teillä on oikein kurja olo, niin kiittäkää, että se on sitä, että Jumala puhuu ja Jumala kutsuu. Mutta että kun Jumala puhuttelee teitä jostakin asiasta, niin riemuitkaa siitä, sillä hän on läsnä. Riemuitkaa siitä, että hän haluaa, että te tulette niin kuin hänen kanssansa siihen läheiseen yhteyteen.
Tässä oli niin kuin jotenkin, kuuntelin viimeksi ihan eilen illalla yhtä tämmöistä todistusta juutalaisen 17-vuotiaan pojan, jolle Jeesus ilmestyi. Hän ei ollut siis uskova omien sanojensa mukaan millään tavalla, eikä uskonut varsinkaan Jeesukseen. Mutta kun sitten Jeesus hänelle ilmestyi, niin hän niin kuin tajusi sen, kuinka vähän hänellä esimerkiksi, niin kuin, miten monet asiat hänen elämässään, ne rukoukset, joita hän teki niin kuin sen mukaan, kuin mitä piti tehdä, mitkä kuuluu juutalaisen pojan arkeenkin. Ja hän tajusi, että hän on rukoillut ja ollut hurskaan oloinen samanaikaisesti, kun hän on ajatellut jotakin vitsiä, joku kaveri oli sanonut, tai mitä hän ajatteli tehdä sen jälkeen, kun tämä rukoushetki päättyy. Hän osasi rukoukset ulkoa. Ja hän osasi myöskin, hän kertoi, kuinka hän oli siellä itkumuurilla tai länsimuurilla, ja kuinka hän rukoilee siellä niin kuin tavan mukaan. Ja kaikki ajattelivat, että hieno mies. Ja hän tajusi, että hän ei ole sitä, miltä hän näyttää. Ja mun mielestä mä mietin tätä, että eikö tämä voisi olla meidän kysymys tänään myöskin. Ollaanko me sitä, mitä me näytetään olevan? Harjoitukset, juhlien harjoitukset on tehty, niitä on tehty vuosituhansia. Nyt meidän pitäisi katsoa, että miten se meidän käytäntö oikein sujuu. Juutalaisena uutena vuotena tämä Tanah, tämä 5 Mooseksen kirjaa, se kääritään alkuun ja aloitetaan alusta. Mutta mä mietin sitä, että aloitetaanko me milloin alusta? Miten tärkeää meille on se, että mä tunnustan sen, että minä en ole sitä, miltä näyttää. Tämä poika sanoi, että Jeesus ei puhunut siitä hänelle, mutta hän näki, kuinka mentiin erilaisiin paikkoihin, miten siellä oli hienoa, miten siellä oli, ihmiset kuunteli korvatarkkana sitä, mitä joku heille sanoi. Ja sitten Jumala näytti sydämet. Ja siellä ei ollut valoa. Rukous, illatkin, mutta kaikki rukoukset pitäisi olla sellaisia, jossa mulla on yhteys Jumalaan. Ihana on se, että kun juutalainen rukoilee, niin hän aloittaa sen Baruch atah Adonai Eloheinu. Baruch, me käännetään se usein niin, että siunattu olkoon hän. Meidän Jumalamme, Herra meidän Jumalamme, joka on universumin kuningas ja sitten mitä nyt ikinä sitten jatketaan siitä. Mutta se Baruch on kyllä siunaamista, mutta se tulee sanasta raha, joka tarkoittaa se, jota rukoillaan, tai siis se, jolle rukous osoitetaan, kumartuu meidän puoleemme. Hän kumartuu meidän puoleemme. Mutta miten minä suhtaudun siihen, että hän kumartuu minun puoleeni? Miten minä suhtaudun siihen, että mä oon kaikkivaltiaan Jumalan edessä, jolle koko universumi, kaikki mahdollinen, mitä on luotu, mistä mä en tiedä mitään. Miten kaikki se on hänen vallassaan ja miten hän kumartuu osoittaa sekä mulle rakkautta.
Jaha. Mä oon kirjoittanut, kuulkaa, mä en osaa lukea näitä mun omia kirjoituksia, että suokaa anteeksi, täällä vähän heikkoa. Mutta näiden koetusten kuukausien aikana, jolloin toivottavasti Jumala puhuu, ja voi olla, että me emme tunne itseämme kovin onnistuneiksi. Ja mä melkein toivon, että emme tunne, koska se on ainoa, millä me oikein käännytään Jumalan puoleen. Mutta näiden koetusten kuukausien, valinnan kuukausien aikana kuitenkin juutalainen opetus on se, että kun esimerkiksi helmikuun 2. päivänä on tämä puitten juhla. Ja puut on levossa. Niissä ei näytä tapahtuvan mitään. Ei tule lehteä eikä ole kukkaa. Ja kuitenkin nämä juhlii sitä, että mahla alkaa virrata. Jumala tekee jotakin, mitä me ei nähdä. Elämä menee eteenpäin. Juuret kasvaa. Mahla virtaa ylös. Ja ajallaan tulevat myöskin sitten lehdet. Mutta se, mikä minusta on jännittävää näissä tilanteissa ja näin vanhuuden päivinä, niin yhä enemmän se on niin kuin alkanut niin kuin lohduttaakin, että Jumala ei ole niin kamalan kiinnostunut siitä, miten rehevä kasvu on tai miten komeat lehdet, miten korkea, miten mitäkin. Mutta Jumala on kiinnostunut siitä, että onko näkyvissä hedelmää. Puu voi olla pieni, puu voi olla heikon näköinen, mutta jos se kantaa hedelmää, niin se on se, mitä Jumala lämmöllä näkee. Jos sulla on menossa semmoinen aika, jossa tuntuu, että nyt ei niin kuin mikään mene oikein eteenpäin, mikään ei kasva tai mikään ei ole ei niin kuin semmoinen loistava, niin luota siihen, että mahla virtaa, koska se lähtee Jumalasta. Se ei ole minun. Mä en voi tehdä mitään sille, että se virtaa. Mutta Jumala antaa jokaiselle ajanjaksolle oman siunauksensa. Jumala on valmistanut meille myöskin koetuksen ja valinnan ajat. Mutta ne ovat kasvun aikoja, luottamuksen kasvun aikoja. Ne on hedelmän tuottamiseen valmistumisen aikoja. Ehkä näiden kuukausien aikana opimme jotain tärkeää. Opimme, että niin kuin Jumala on, Jeesus on kaiken keskus. Kaikki riippuu hänestä. Ajattelen Lehtimajan juhlaa, jolloin yksi tärkeä asia oli muistaa, kun Lehtimajassa piti olla harva katto, niin että sieltä piti näkyä vähintään 3 tähteä. Ja sen piti muistuttaa siitä, että sä oot kokonaan Jumalan varassa. Sä et voinut tietää, milloin pilvi nousee, milloin pitää lähteä. Sinä et tiennyt, että onko varmasti huomenna mannaa. Ja sä et voinut kerätä sitä varastoon siltä varalta, että jos sitä ei sitten seuraavana päivänä olekaan, vaan sun täytyy luottaa siihen, että Jumala pitää huolen ja Jumala antaa. Ja tähän niin kuin meidän näinä 3 valitsemisen kuukautena meidän pitää niin kuin kiinnittää itsemme. Jumala
pitää huolen. Jumala johdattaa. Jeremian kirjassa, joka oli minulle kauhean vaikea kirja pitkän aikaa, koska siellä tapahtui niin kuin jotenkin minun mielestäni vaikeita asioita, mutta se on tullut rakkaaksi myöskin monista muista asioista, joita siellä on sitten sanottu. Ja ensimmäinen, minkä mä muistan oikein, että mihin mä tarrauduin, oli Jeremian luku 33 ja 3, ja se on niin helppo, kun kaikki on kolmosia. Niin siinä sanotaan, että avuksesi huuda minua hädän päivänä, ja minä vastaan sinulle. Ja näytän sinulle suuria ja ihmeellisiä asioita, joista et mitään tiedä. Mä en tiedä, onko totta, että meillä on kerjäläisen identiteetti. Onko? Kun Jumala on antanut näitä rukouksia, ja yksi niistä oli esimerkiksi semmoinen, että Jumala on kutsunut meidät omikseen ja hän on pyhittänyt meidät käskyillään ja käskenyt meidän elää ilossa ja kiitollisuudessa. Uudessakin testamentissa puhutaan tästä, sanotaan, että kiittäkää joka tilassa. Ja iloitkaa aina. Anteeksi nyt, että mä kysyn, mutta onko tämä totta? Mulla on hiukan semmoinen kokemus omastakin elämästä, että ei se ainakaan ole näyttänyt olevan sitä. Ja että niin kun tulee hätä, niin minä rukoilen niin kuin kerjäläinen. Enkä niin kuin olisin iankaikkisen Jumalan kaikkivaltiaan lapsi, joka on luvannut kuulla mun rukoukset. Että mä voisin kiittää siitä, että kiitos, että sä tiedät tämän mun tilanteen. Kiitos, että mä saan pyytää sulta tätä näin. Kiitos, että sä tiedät, mitä mä tarvitsen ennen kuin mä pyydän. Mutta kiitos, että mä saan tuoda sen sulle. Ja sitten olisi niin ihana, kun muistaisi aina kiittää todella siitä, mitä on saanut. Mutta kyllä siellä niitä pitallisia, jotka poistuivat kaavakuviosta niin kuin aika mahtavasti, niin kyllä niitä varmasti löytyy tästäkin. Tai no, tästä ainakin löytyy. En mä tiedä teistä, te voitte kaikki olla aivan hirveän hyviä näissä seuraamisasioissa. Mulle tuli vielä semmoinen ajatus, täällä on paljon semmoista, mitä mä en pysty lukemaan. Se, niin kuin mä sanoin, että jos mä kirjoitan, niin mä en pysty lukemaan niitä, jos mä aion puhua jotakin. No, sitten mä ajattelen tästä kertoa kuitenkin semmoisen, että näihin 7 vuoteen ja näihin kuukausiin liittyy paljon semmoista, missä meidän pitää olla tarkkana siitä, että me ollaan kuuliaiset. Kuuliaisuus on se, mitä Jumala tahtoo meiltä, tai toivoo ainakin. Jos tulee asioita, joissa Jumala sanoo jotakin, niin please do. Tee. Koska se avaa siunauksen ovet. Ja jos olet ollut ilman tämmöistä läheistä suhdetta, niin yksi näistä ihanista rukouksista näihin juhliin liittyy tämmöinen rukous, että ole siunattu kaikkivaltias Jumala, meidän Jumalamme, joka avaat oven jokaiselle, joka palaa. Hän avaa oven jokaiselle, joka palaa. Jos on mennyt vähän pintapuoliseksi tämä minun ja Jeesuksen rakkaussuhde, niin palataan siihen. Palataan alkuun. Jos hän sanoo, että nyt
kun tulee se pimeä aika, kun Jeesus oli kuolleena 3 päivää ja sitten meille tulee ehkä se pimeä aika, siitä on ainakin puhuttu, niin tehkää silloin niin kuin on sanottu. Lukitkaa ovet. Älkää menkö ulos. Lukekaa sanaa. Rukoilkaa. Ja te selviätte. Se on aika, jolloin Jumala koettelee uskollisuuden ja tottelemisen. Yksi selviytyjä tämmöisessä tilanteessa Jeesus näytti juuri tälle 17-vuotiaalle pojalle. Hän selviytyi, hän oli vanha nainen, hyvin pienessä asunnossa. Hän oli tehnyt niin kuin Jumala oli käskenyt. Ja hän sen mehiläisen vahakynttilän valossa lukee Raamattua ja ylistää Jumalaa. Laulaa, lukee. Ja hän selvisi siitä koetuksesta hyvin. Hän selvisi siitä myöskin niin, että toisetkin saivat apua. Mutta jos me ei olla valmistauduttu siihen, että koetukset tulee, niin me ei ehkä kestetä sitä. Sen takia totteleminen, kuuliaisuus nyt, ennen kuin tapahtuu mitään, niin se on tärkeää. Me harjoitellaan. Me ei harjoitella ainoastaan juhlia, me harjoitellaan myöskin arkea. Meidän kaikki matkat tässä elämässä ovat hengellisiä matkoja. Työmatkat, kauppamatkat, mitä ikinä. Me ei tehdä mitään, mikä ei olisi Jumalalla tiedossa. Ja hän haluaisi käyttää kaikkia meidän matkoja silleen, että hän saa opettaa meille jotain. Koetukset ovat Herran armoa. Herra kutsuu lähelleen. Hän kumartuu puoleen. Hän haluaa auttaa, nostaa ja pelastaa. Luin kerran tästä vanhasta tietokirjasta valituista paloista, ja se on kauan sitten. Mä en muista enää, ketä ne nimet oli, jotka tässä olivat. Mutta siellä oli näyttelijä, joka piti lausuntailtoja. Ja hän aina halusi ottaa sinne jonkun hengellisen jutun mukaan. Ja siinä kertana hän oli ottanut psalmin 23. Ja hän esitti sen siellä niin kuin todella taidokkaasti. Ja kansa oli aivan hurmaantunut ja suuret aplodit olivat seurauksena. Ja sitten sieltä tulee semmoinen vanha mies siihen eteen ja sanoo, että saanko minäkin lukea tämän psalmin. Ja hän näyttelijä kohteliasti sanoi, että ole hyvä. Ja hän lukee vanhalla särisevällä äänellä psalmin 23. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Kansa oli hiljaa, hiiren hiljaa. Jotkut pyyhkivät kyyneleitä niin kuin minä nyt. Ja tämä näyttelijä sanoi, että miten on mahdollista, että minä esitin tämän niin kuin paljon taitavammin. Miksi tämä vastaanotto on niin erilainen? Tämä vanha eläkkeellä oleva pastori sanoi, te tunnette psalmin, minä tunnen paimenen.